Morjesta vaan katsojat ja tervetuloa tänne Videospacein valtakuntaan. Nyt seuraa tämmönen kotiteatteri kautta medialaitteisto päivitysvideo vuodelle 2025. Mä oon tehnyt jonkun verran näitä videoita, mikä kertoo mun laitteistoista ja kotiteatterista kyllä aikaisemminkin. Oon pistänyt tämmöisen soittolistan pystyyn, mistä löytyy nämä kaikki tämän tyyliset videot. Kaikki mikä liittyy videonauhureihin, laserdiskeihin, semmosiin. Ja nyt tulee sitten tämmönen yhteispäivitys sitten tälle vuodelle sitten, että kun sitä on katsojat kysynyt, niin silloin mä annan sitä, mitä katsojat pyytävät. Boom! Ja kaksoisnäkymä on aktivoitu. Näette siinä meikäläisen keittiön, siellä on tiskejä ja kaikkea siiste. Lisäksi mulla on tässä tämmöistä keskeneräistä materiaalia, mitä pitää työstää videolle sitten. On vähän vinegaaria, noin pitäisi pakata hyllyyn videotalkissa ja tällä. Ja siellä oli Arsilta, oli sitten ja kumppaneilta Raahesta oli nämä Men of Actionit, se pitäisi käsitellä sitten. Ja sitten siinä on vähän Miss Nakua ja 85 vuoden filmejä tämmöisiä seuraavaan jaksoon. Mutta ei nyt keskustella näistä, vaan nyt keskustellaan tästä laitteistosta ja ensimmäisenä valiokappaleena meillä nähdään tässä meikäläisen Betamax-nauhuri, eli tän ostin sitten huutonetistä silloin joskus ja sen on ollut käytössä, jos jonkun verran käyttöä on ollut, kaappailen siis koneille näitä Betamax-nauhoja. Tällä hetkellä siellä pyörii tämmönen nauha, Scream, katso jos uskallat, mutta silloin kun mä raivasin videohyllyjä siinä yhdessä live-lähetyksessä, niin mä ajattelin, että pitää tarkastaa, että oliko tässä tosiaan nauhoitettu päälle. Kyllä tähän on nyt joku kusimuna on nauhoittanut tämän päälle, joten Scream taitaa lentää sitten roskikseen toi kasetti sitten, että en mä sitä mitään tee. En mä tiedä, mitä siellä on nauhoitettu, jotain lenkkeilyä. En tiedä, pitäisikö se melkein uteliaisuuden vuoksi kaapata, että mitä helvetti se on oikein. Jotain urheilua siellä näyttäisi olevan, mutta kuka tietää, jotain hyviä mainoksia ja semmoisia, niin kuin ei sitä voi ikinä tietää. Mutta siis tämä Betamax-nauhuri on nimeltään Sony Recordel SLF1E ja se on sillä lailla, että tässä on tämä keskusyksikkö, missä on tämä kanavan tuunaussysteemi, eli kanavaviritin, ja sitten tässä on erikseen tämä nauhoitusyksikkö, eli sillä pystyy toistamaan ja nauhoittamaan sitten näitä kyseisiä Betamax-laitteita, tai nauhoja anteeksi, ne on tämän näköisiä, eli huomattavasti pienempiä kuin tässä on mun joku ohjelmaa varten tekemä Videotalk-logo tässä, mutta näin, niin huomattavasti pienempiä kasetteja, mutta tää on erikseen ollut sen takia, tää nauhuriosa sitä varten, että sä voit ottaa tämän kantoon ja sitten niin pistää se reppuun ja sitten sulla on ollut sellainen kamerayksikkö, niin kamerayksikön kytkeet tohon ja kätevästi sitten nauhoitella sitten liikkeestä sitä ja en tiedä onko se erikseen ollut sitten joku akkuyksikkökin, varmaan pakosti, koska niin toi hirveä biisti kyllä toi tää kyseinen laite, että niin se on ollut varmaan kyllä siis kirjaimellisesti kannettava TV-studio ja painokin varmasti sen mukainen kyllä sitten. Ja sitten liikutaan eteenpäin tähän pöydälle ne on tilapäisesti asetettu 2 kaunotarta. Ensimmäisenä uutuutena on tämmönen kuin Toshiba HD DVD Player HD-A1. Jos muistatte, niin tää oli siinä mun yhdessä unboxauksessa nyt kesällä 2025, niin Aceman lahjoitti siitä sitten, oliko se Aceman ja Seppo, hänen kaverinsa, niin lahjoitti HD-DVD-soittimen, niin tässä oli vaan se ongelma, että tää ei ole virtalähdettä ja voi olla, että koska tämä on Region A, niin voi olla, että se tarvii sitten muunnetun virtalähteen. Tai sitten, että voi olla, että se on muunneltu jo. Mutta tämä lahjoittaja Aceman niin ei muistanut tätä asiaa, kumpi se nyt on, joten se on vähän riskiä sitten, että jos kytkee sen pistorasiaan, että mitä tapahtuu sitten, mutta ehkä pitäisi mennä varmaankin työpaikalle kokeilemaan sitä sitten, että alkaako se sauhua. En mä tiedä, se laite tuhoutuu sitten, jos se on väärä virta, mutta en tiedä sitten mitä sillä tekee, että onko joku, joka osaisi katsoa sitä jotenkin, että onko se muunneltu vai tarviiko se muunneltu virtalähteen, koska se on vähän niin kuin se Schrödingerin, tiedätkö HD-DVD-soitin, että ei voi tietää ennen kuin sen katsoo. Ja sitten kun se arvaa väärin, niin sitten tapahtuu jotain.
Mutta hei, tässä on vanha kehäratsu, eli Philips VR 2023, eli Video 2000 soitin, eli mitä helvettiä on Video 2000, no ne on näitä tämmösiä nauhoja, katsotaan, tässä näkyy heti ensimmäinen, mulla on tää joku länkkäri, UKX, $1 silver siinä sitten, niin tässä näette kuule Video 2000 nauhan. Jumalaude, se on tämmönen kasetti, että tämmönen VHS:n kokoinen, mutta nämä oli kaksipuoleisia, eli sen pystyy vähän niin kuin C-kasetin, niin pystyy sitten junttaan soittimeen ja kääntää, ja sulla on niin kuin, jos tääkin on, en mä tiedä onko tää 2 tunnin nauha, niin sulla on periaatteessa 4 tuntia siinä sitten aktiivista nauhoitusaikaa. Tässä vaan oli se ongelma tässä V2000, oli se juttu, että tää tuli vähän myöhään markkinoille, tää oli tosi kallis, ja myöskin niin kuin hirveän herkkä kaikille niin kuin, tiedätkö, vioille. Niin se hävisi sitten formaattisodan aikana Betamaxille ja VHSlle. Mutta siis toimii, mä en ole nyt kytkenyt sitä, mutta viimeis kun kytkin, niin kyllä se toimii ja kuva näkyy ja näin. Ja tää muuten, se ei välity katsomaan, mutta tää on hauska, kun tää haisee tällainen, niin kuin, se elektroniikalle. Aina kun mä avaan, tää on niin iso laite, että tää on tullut omassa matkalaukussaan kyllä. Tääkin on mobiililaite kyllä. Niin kun se avaa sen laatikon, niin se haisee jotain niinku öljylle ja semmoiselle niinku tosi elektroniselle. I love it. Ja sitten vielä kun se pistää virrat päälle, niin se haisee, kun se lämpenee, niin se alkaa vielä enemmän haisee. Että niinku, mä en tiedä, onko tämä ollut ominaisuus tässä, mutta I love it, se on niinku ihan mahtava. Ja siis se tää painaa varmaan 20 kiloa. Tää on ihan sikamoinen mohlo kyllä, että niinku, siihen aikaan kyllä osattiin tehdä kunnon laitteita, mikä aivan taatusti toimii, varsinkin jos yrittää tappaa jonkun ja heittää sillä jotain päähän, niin se on taattua, että henki lähtee kyllä jo. Mutta mennään eteenpäin sitten tähän mun tietokone-studioalueelle, eli tästä mä yleensä striimailen teille videolähetyksiä, siellä on näköjään Lawrence of Arabia just katsottu, niin PC tosiaan, mä en nyt muista mitä näytönohjaimia, mitä siellä on sisällä ja mitä kaikkea, mutta sen mä tiedän, että siinä on 32 gigaa muistia ja tää vitun laite, niin tää alkaa olemaan jo niin kuin, siis se on kohta 10 vuotta, vaikka ehkä ei ole enemmänkin sitten, niin mun täytyisi kyllä ihan oikeasti, mä oon puhunut tästä, mutta mun täytyisi nyt ihan oikeasti vähän PC-ostoksille mennä sitten ja hommata kunnon uusi, moderni, tämän ajan tietokone, semmoinen kunnon näytönohjaaja, mikä pystyy esimerkiksi AI-laskentaa tekemään ja semmoista. Sitten hei, kamera. Tää on se kamera, jos te näette mut tossa mun studiopöydällä, siis tossa tuolla äskeisellä pöydällä, niin jos te näette siinä mun tekemän video, niin silloin mä yleensä käytän tätä Sony. Mikä tää nyt olikaan? Mä en oo kirjoittanut sitä ylös, mä en muista. Mutta Sonyn tämmönen 4K camcorderi, tämmönen prosumer-laite. Niin sanotusti. Eli viimeisiä, mitä nämä Sony valmisti sitten niin tämmöisiä kameroita. Mä en tiedä, ne ei varmaan enää rakenna videokameroita, koska about kaikki tehdään kännykällä. Sitten videokuvauskin sitten, että ne on sitten, tai tarkoitan tämmöisen prosumer, consumer-tason niin kuvaava video niin kännykällä. Niin ne varmaan sitten, ne tuotanto sitten tehdään vielä sitten ihan kameroilla, mutta tää on tämmönen aika hyvä. Mun mielestä hyvää kuvaa tulee ja hyvät säädöt siinä on kyllä. Ja sen mä ostin sellainen verkkokaupasta. Sain hyvää hintaa. Että oliko se OVH, että oliko se 1495. Niin mä sain semmoinen näytekappaleen, että se oli vaan niin kuin, oliko se 795, että se oli melkein puolet halvemmalla sain sitten kyllä, että se oli hyvä kauppa. Joskin siinä ei tullut mitään mukana, mitään noita, akku tuli mukana, mutta ei mitään linssinsuojuksia eikä mitään semmoista, mutta se paska onkin ihan nynneröille kyllä. Mennään eteenpäin sitten, tässä on mun tää sairaala Mitsubishi, mikä tää oli, MB3000, eli miksi mä sanoin sairaala, niin tää on ilmeisesti sairaalakäyttöön tarkoitettu videonauhuri, Super VHS videonauhuri. Tässä on yllättävän paljon liittimiä, eli ideahan tässä on ollut se, että täällä on nauhoitettu jotain, niin kuin, tiedätkö, näitä lääketieteellisiä laitteita, esimerkiksi jotain niin kuin ultraääntä tehdään ja tämmöisiä. Niitä on tällä nauhoitettu. Siellä on monipuoliset liittimet ja mä käytän sitä Super VHS-liittimellä ja toi mikä tuolla oli toi laite, mikä nyt oli kiinni tuolla Betamaxissa, niin se on se Magic X videokaappauslaite. Niillä mä oon niitä VHSia kaapannut. Siinä on mun Super VHS-piuha. Mutta siis toi läppäri, mikä tuolla oli, mikä äsken näitte, niin sehän on, siis se on joku Windows 8 läppäri, siis vanha Windowsi.
Että siis toi ei toimi enää Windows 10 enää kunnolla toi Magic X. Että puhumattakaan Windows 11, niin se ei varmaan näy sinne ollenkaan. Niin pointti on se, että niin kun, tiedätkö, se on niin vanha laite, että sitä varmaan kukaan enää käytä. Niin varmaan justiin niin kun tämmöiseen niin kun VHS-kaappaamiseen nykyään, niin varmaan sitten niitä on niitä erikseen niitä pelikaappareita sitten, niitä HDMI-laitteita, mutta semmoista mulla on. Ja mun mielestä VHS-laatua kaapatessa, niin se olisi vähän niin kuin overkilli ehkä kyllä siihen, että kyllähän varmasti parempaa kuvaa saisi kuin tuolla, kun sehän kaappaa toi Magic X niin kuin MPEG 2, ja se ei todellakaan ole mitään referenssikodekkia kyllä niin kuin tänä päivänä, mutta se nyt on riittänyt sitten tämän kaman kaappaamiseen sitten tässä viime aikoina meikäläisille, mutta en mä tiedä sitten niin tuleeko sitä päivitettyä sitten. Mutta tommonen laite se on tosi hyvä nauhuri, on kyllä tykännyt. Jykevä ja siis niin kuin tosi toimintavarma laite. Ja siis jos sinne jonkun Agfan paskakasetin juntaa sisään, niin kyllä se likaantuu, mutta sitten se putsaantuukin kyllä hyvin nopeasti siitä sitten. Mutta ei se mitään ihmeitä tee, että jos on vaikka manaa ja VHS-kasettipaskanen niin, tai semmonen hajoavaa Agfa-paskaa, niin ei se sillä yhtään sen paremmin kaappaudu sitten kyllä. Seuraavaksi mennään katsomaan tänne yläkertaan, eli mulla on tämmönen parvi täällä sitten, että täällä nukutaan sitten ja katsellaan joskus televisiota, eli siinä on Samsung 3D-televisio. Mä en muista mikä se sarjanumero oli, se oli joku joo, mutta tää on muistaakseni 2012 ostettu ja on ollut siitä lähtien ihan hyvä peli kyllä, eli nykyään se oli mun ykköstelkkari silloin aikanaan, mutta nykyään sillä on katsottu niin kuin oikeastaan ainoastaan vaan jotain randomi VHS-rippejä ehkä. Ja sitten tietysti 3D-elokuvia sitten, että siihen löytyy tosiaan mulla 3D-laseja 4 kappaletta ja sitten 3D-soittimena meikäläisellä on sitten tässä PlayStation 3, kyllä. Alkuperäinen PlayStation 3, joka toimii myös siis Blu-ray 3D-soittimena. Se toimii ihan hyvin, mutta siinä se ongelma, että se on tosiaan aluekoodi lukittu B-alueelle siinä sitten, että se ei paljon auta sitten, jos on Kinolorberin vaikkapa näitä A-lukittuja, jotain hyviä vanhan ajan 3D-elokuvia, niin silloin onkin kusi sukassa. Mutta mulla on siihen ratkaisu kyllä, ja puhun siitä teille kohta. Sen lisäksi tässä on toi Dyson tämmönen air ventilator, vai mikä tää on tämmönen tuuletin laite, josta kesäkuumalla niin se vähän helpottaa sitten tätä tämmöistä hellekautta, kun pistää sen puhaltamaan sieltä sitten hieman viileämpää ilmaa. Siinä nyt ei varsinaisesti ole viilenniltä, mutta kyllä sitä höökiä lähtee, kun pistää sen kympille ja äänikin on sen mukainen. Ja sen takia mulla onkin sitten korvatulppia, jos haluaa kunnon yöunet toi päällä. Mutta eikö se ole ihan aika mukava tämmönen sänkysetuppi siinä, että jos ei jaksa nojatuolissa olla, niin siinäkin voi pötkötellä ja katsoa nukkumaan elokuvaa. Niin. Ja sitten siirrytään tänne itse kotiteatterin puolelle, eli tässä on nämä videohyllyt tässä. Ensinnäkin näin, sieltä tuoltiin. Näin, wow shit, siinä on filmipoikinen ja nämä on tosiaan 2 tasossa vielä, että siellä on takanakin filmejä sitten, että kyllä siellä jotain muutamia filmejä on sitten jo. Mutta aloitetaanpa tästä, että hei, mähän on puhunut monta kertaa, että mulla on tää Gymstick juoksumatto, tai oikeastaan kävelymatto, mutta 6,5 kilometrin tuntivauhdilla aamuisin kävelen tässä ja samalla katselen sitten televisiota ja milloin mitäkin, joskus sarjoja, useimmiten leffoja katselen siitä. Se on ollut tosi hyvä ostos kyllä, niin kuin mä oon tykännyt siitä, että jos on sateinen päivä, mieluummin mä lähden ulos kyllä niin kuin kävelee kesällä, mutta jos on lumisateinen tai sateinen päivä, niin ei saatana en mä mihinkään lähde, niin tällä pääsee hyvin käveleen sitten, tai sitten tehdään jotain muuta, mutta kyllä on ollut tyytyväinen kyllä siihen, että ja hyvin kestänyt, että mitä on kohta 2 vuotta ollut, että eikä mitään vikaa ollut, että ja se on kyllä ollut oikein positiivinen asia sitten. Sitten tänne mennään katsomaan nämä soittimet ensin, että mulla on tässä mulla on lunttilappu tässä, niin jos ihmettelet mihin mä katselen, niin ensimmäisenä hei, Panasonic, pistetään tätä vielä, Virat päälle, mulla on Virat tällä lailla, että mulla on jokaiselle soitin kimpulle on niinku omaksi tämmönen niinku kytkettävä
kytkettävä, pois päälle ja kytkettävä tämmönen töpseli siinä sitten. Saa sillä lailla koordinoituu vähän, että mikä on päällä ja mikä ei. Siinä on hei ensimmäinen soitin ja se on semmoista laatua kuin Panasonic DMP BDT 180, eli toi Blu-ray-soitin, aluekoodi vapaa Blu-ray-soitin. Eli se on sillain, muistaakseni Amazonilta ostin sen sillain häkkeröitynä, että siinä siis toimii A-alueen levyt, tai se on A-alueelle lukittu. No siinä oli jotenkin sillain rakennettu, kun kaukosäätimiset näppäinyhdistelmän tekee, niin voi vaihtaa sitä aluekoodia, mutta en mä oikein nähnyt mitään syytä vaihtaa sitä aluekoodia, että se on A-alueen koodilla, ja siis kyllähän se toimii useimmat, siis koodivapaatkin toimii siinä sitten, mutta niin kun en ole siitä nähnyt syytä, että pitäisi kauheasti vaihtaa tätä kyseistä asetusta sitten, mutta se on myös Blu-ray 3D-soitin. Eli tämä joskus joudun raahaan sitten tuonne parvelle, jos on tarvetta katsoa semmonen A-lukittu 3D-leffa. Ja yleensä siis kaikki noin Kinelorberin kama ja noin 3D Society, vai mikä se on, mikä niitä masteroi, niin ne on valitettavasti kyllä A-alueelle lukittuja. Että se on ollut kyllä hyvä, että se on ollut 3D-soitin kyllä. Tää aluekoodi vapaa soiti, niin sillä on katsellut monet hyvät filmit, siinä lukeekin vielä sillä, että mitä kaikkea se lukee. Sitten vähän alempana on jälleen kerran Panasonickilaista, Iisaakelin Panasonicki, perkele. Se on semmonen, tää on mun pääasiallinen soiti. Niin tää on semmonen kuin Panasonic DP UB820, eli melkein Panasonicin lippulaiva. Mä en tiedä, onko tullut uudempaa, mutta onko tää 3 vuotta vanha soitin? Mä ostin se, tää ei ole suinkaan mun ensimmäinen 4K-soitin, vaan se edellinen oliko se LG joku, mutta sitten se alkoi jotenkin sillä hajoa, tai se ei toistanut niinku kaikkia levyjä siis kunnolla, että se niinku alkoi pitää hirveätä sellaista suhinaa, tiedäkö? Kummallinen. Sitä semmoinen humina, ihan niin kuin olisi joku pölynimuri huoneessa. Niin kuin, jos oli pitkä leffa varsinkin, jotain kasinoa katteli tossa, niin alussa ja lopussa on hirveä humina. Mä en ole ikinä nähnyt semmoista. Mutta tää Panasonic, tää on toiminut tosi hyvin. Siinä ei ollut mitään ongelmaa kyllä, ja sillä kattelen tosiaan 4K-levyt, ja se tukee tosiaan Dolby Visionia ja HDR10 ja kaikkea tämmöistä. Ja oliko siinä sitten vielä erikseen vahvistimeen liitin sitten niin kuin optista ulostuloa varten jotain semmoista, mutta en mä sitä tarvita. Mullahan tulee HDMI sieltä pihalle sitten, ja siinä tulee ääni mukana kanssa. Se menee tuohon vahvistimeen, mä näytän sen kohta tossa, niin siitä pääsee sellainen, joo, ei mulla mitään valittamista. Ehkä sen verran nyt valittamista on se, että sekin on kovassa käytössä ollut, ja mä huomaan, että välillä se ei tunnista levyjä, ja sitten ottaa pois ja pistää takaisin, niin sit se taas tunnistuu. Että mä niin kun lasken sen sillä lailla, että se varmaan niin kun alkaa olla vähän kulunut, niin se varmaan voisi uusia sitten joskus. Se piti vielä mainita näistä Blu-ray ja 4K-soittimista, että molemmat on Panasonickia. Niin vittu se vähän häiritsee, kun on sama kaukosäädin signaali. Että jos mä palan playtä, niin molemmat menee playlle. Jos mä näen stoppia, niin molemmat menee stopille. Sen takia se on yksi niistä syistä, miksi mulla on toi virran katkaisija tuolla, että mä saan sen katkaistua sen toisen niistä pois päältä, kun käyttää toista, ettei tää mene ihan sekavaksi sitten se käyttö niin kuin siinä, että niin. Ja vielä silloin, kun oli toi HDMI Control päällä, niin ne niin kuin, tavallaan kun sä pistit yhden soittimen päälle, se pisti telkkarin päälle, joka telkkari taas puolestaan käynnistyessään käynnisti sen toisenkin soittimen. Ja sitten niin kun se meni playlle, niin sitten kaikki alkoi niin kun yhdessä komentaa. Se tuli semmoinen niin komentoluuppi siihen. Se, niin kun laitteet meni päälle pois, päälle pois, päälle pois. Mä ajattelin, mitä vittua täällä kämpässä tapahtuu? Täällä on jotain kummituksia vai mitä tää tapahtuu? Mutta joo, mulla ei ole enää sen takia, ei ole mitään HDMI-kontrollia tuossa soittimessa päällä kyllä. Sitten hei, uusi tulokas on siinä alla ja jumalauta, tää onkin sairaanmoinen biisti kyllä tämä. Tämä on kyllä Laserdisc-soiti ja tästähän mä teen ihan oman videonkin. Elikkä Pioneeri CLD 1750 ja kiitokset sinne lahjoittajalle. Oli kyllä mahtava, työkaveri lahjoitti sen siinä, mutta siinä videolla kävin sen läpi sitten, niin jos haluatte katsoa, niin avataan se luukku vaan. Mä en nyt ala pyörittämään Laserdisc-soittimia, mutta täällä
Ai, sieltä se luukku aukeaa. Täällä on laserdiskejä, on LP-levyjä ja sitten on laserdiskejä. Näitä voitaisiin joskus käydä läpi tästä vähän tarkemmin. Nämä on melkein kaikki on tuolta Acemanilta lahjoituksia, että niin jälleen kerran terkut sinne Acemanin suuntaan sinne Vantaalle. Niin. Mutta se on hieno peli, se toimii ja täytyy häpeäkseni sanoa, että mä en ole katsonut yhtäkään Laserdisc-leffaa. Siis mä oon ainoastaan demonnut sitä, että se toimii ja kokeillut tiettyjä levyjä, että se toimii, mutta yhtäkään leffaa mä en ole siitä kattonut kyllä. Että se pitäisi olla joku sellainen eksoottinen leffa, mitä ei ole niin kuin DVD tai VHS-formaatissa mulla. No siis toihan just Aceman pisti sen toi leffa, mikä mä en ole mitä koskaan nähnyt, se oli se Dangerous Game, varmaan tosi hyvä, missä on siis Alec Baldwin ja sitten sitä Cindy Crawford, niin sen mä voisin katsoa kyllä joku ehtoo siinä sitten. Nyt tuli vasta mieleen, kun tätä nauhoittan. Mutta semmonen hienot laitteet kyllä, ja avataan vielä tää, niin todistuu se, että niin kyllä se 4K:kin luukku vielä sieltä auki loksahtaa. Ja taidan kohta taas jotain sinne pistää pyörimään. Sitten hei vahvistin. Tää onkin vanha sotaratsu. Tää on tämmönen kuin Yamaha RX 477. 7.1 vahvistin ja mulla on itse asiassa mulla on keskikaiutinta ei ole ollut pitkään aika. Mulla on suppari tuolla, sitten on noin vasen ja oikea kaiuttimet tuolla. Ja sit mulla on tuolla niin kuin noin, mennään nyt näyttää tarkemmin. Kaiuttimina on tässä on takakaiutin 1, takakaiutin 2, joka on hienosti tuolla kääntynyt. Ja sitten on takakaiutin 3 ja takakaiutin 4. Eli teoriassa mun järjestelmä on siis 6.1, koska keskikaiutin puuttuu. Että se meni rikki silloin ja mä en ole hommannut nyt uutta, koska niin kun, ei mulla oikein ole mitään, mihin mä edes pistäisin sitä tossa enää. Että, no tuolla on jotain noissa Loster. Nyt kun mä rupesin miettimään, mä en edes muista missä mulla se keskikaiutin oli. Että mulla oli varmaan toi vahvisti jotenkin eri paikassa, se oli siellä hyllyssä sitten. En mä muista, joo. Siis siinä on HDMI sisääntulo, mikä tarkoittaa siis läpiveto, tarkoittaa sitä, että siitä voi vetää niin kuin HDMI piuha soittimesta sisään ja sieltä tulee sitten piuha niin kuin televisioon ja siinä on ääni niin kuin jää tähän vahvistimeen. Se on niin kuin läpiveto, mikä niin kuin vähentää mahtavasti niin kuin piuhojen määrää ja se helpottaa käyttökokemustakin kyllä huomattavasti, mutta kyllä mä luulen, että se vaatisi vähän päivitystä tämä laite. Joku Dolby Atmos-järjestelmä, mitä näitä on tämmöisiä kaiken näköisiä virtuaaliprojektoreita näin. Mutta kyllä mä silti, jos mä Dolby Atmoksen hommaisin, niin onkohan niitä silleen, että olisi niin kuin erikseen kaiuttimet, mutta sitten sitä ylä- ja alaääntä olisi se virtuaalinen. Nimittäin en mä johonkin vitun kattoalla mitään kaiuttimia pistään tai johonkin lattialistoihin. Eiköhän tästä ole tarpeeksi kaiuttimia upTS. Mutta kertokaa ihmeessä katsojat, jos on hyviä suosituksia jostain hyvistä Dolby Atmos-laitteista, virtuaalisista tai sitten kaiuttimella varustetuista, niin mä mielellään kyllä otan niitä ehdotuksia vastaan kyllä, että näin. Se on vanha, mä ostin ton silloin kun mä muutin tänne. Eli tästä alkaa olemaan kohta jo 10 vuotta sitten. Ei kun on yli 10 vuotta, että kyllä se varmaan voisi olla semmoinen, mikä päivitetään sitten. Ja muutenkin olisi hyvä, jos olisi semmoinen, tiedätkö, että modernisti tällä, että se pystyisi niin kuin kännykällä ohjaamaan. Olisi joku appi siinä, mitä pystyy ohjaamaan ja säätämään näitä, mutta silloin ei ollut vielä keksitty semmoisia juttuja, kun tämä on tullut tämä systeemi. Mutta sitten lopuksi viimeisenä, mutta ei vähäisempänä itse televisio. Ja tämähän on semmonen televisio kuin LG ja LG-mallia OLED 77 CX6LA. Miksi nämä sarjanummot pitää olla näin vaikeita? Miksi se on LG OLED 1, LG OLED 2? Niinku en mä tiedä. Mutta OLED-televisio 77-tuumainen ja kyllä mä oon ollut tosi tyytyväinen. Tää on
3 vuotta vanha. Edellisen rikoin silloin, kun pelleilin vappulähetyksessä. Siitä on varmaan se 3-4 vuotta. Ja sitten hommasin tämän tilalle sitten. Ja kyllä on ollut todella tyytyväinen. Kuvanlaatu on äärimmäisen hyvä kyllä tässä televisiossa. Ja varsinkin kun on niin kuin joku 4K-levy siellä sisällä, niin kun esimerkiksi justiin toi eilen kun katsoin Arabian Lovresa, niin ilo katsoa, todella ilo katsoa. Ja siis niin kun, kaiken kaikkiaan niin kun, mulla ei mitään valittamista kuvanlaadusta. Mulla ei mitään niin kuin tällä hetkellä semmoisia tarpeita, että pitäisi niin kuin televisio niin kuin päivittää. Ehkä justiin toi uusi 4K-soiti, koska se vanha alkaa vähän niin kuin menee. Tuntuu siltä, että on menossa vähän niin kuin rikki tällä, eikä se toimi kunnolla enää. Ja sitten ehkä vahvistin päivitys pitäisi olla. Ja sitten toi tietokone ehdottomasti. Niin kuin ne on niin kuin mun keskeisimmät päivitystarpeet, mitä tällä hetkellä on kyllä. Joo. Hei, kerrokko niin mitä sä oot mieltä tästä kotiteatterista ja näyttääkö hyvältä vai onko ihan peestä sitten? Sana on vapaa. Paina tykkää ja tilaa kanava. Tämä oli tämmönen vähän erilainen video tällä kertaa, mutta seuraavalla kerralla sitten taas jotain aivan muuta. Kiitos katselusta ja se on moro.